Viime vuosi oli vähintäänkin epätavallinen e-sportsin suhteen. Vedetään lyhyt kertaus viime vuodesta ennen tämän vuoden veikkauksia joukkueista ja pelaajista. CSGOn ammattilaiskene vedettiin vuoden aikana lähes kokonaan uusiksi, kun 2020 aikana järjestettiin vain kaksi isoa turnausta paikan päällä LANissa ja kaikki muut pelattiin onlineissa korman takia. Vuosi aloitettiin helmikuussa Blast Premier Leaguean lohkopeleillä, jotka pelattiin Lontoossa hienoissa studiopuitteissa, sekä maaliskuun vaihteessa oli aika vuoden isoimmalle turnaukselle Puolassa järjestettävälle IEM Katowicelle. Vasta pudotuspelejä edeltävänä iltana ESL sai vahvistuksen, että lopputurnaus täytyisi pelata ilman yleisöä koronaviruspandemian takia. Spodek Arenan 12 000 lippua oli loppuun myyty, mutta nyt Puolaan matkustaneet fanit joutuisivat katsoa pelejä hotellihuoneistaan. Turnaus osoittautuu kaikista haasteista huolimatta menestykseksi, noustessaan kaikkien aikojen katsotuimmaksi ei-major-turnaukseksi CSGOn historiassa yli miljoonalla samanaikaisella katsojallaan. Eivätkä CSGOn ennätykset loppuneet siihen, kun huhtikuun aikana peli saavutti toisen virstanpylvään. Yhtäaikainen pelaajamäärä ylitti 1,3 miljoonan pelaajan rajan. Tämä oli eniten koko pelin 8-vuotisen historian aikana ja suuresti koronan ansiota, kun ihmiset viettivät enemmän aikaa kotona ja pelatessa. Toukokuulle suunniteltu ESL One Rio Major jouduttiin myös koronan takia aluksi siirtämään syksylle ja lopulta perumaan kokonaan, samoin kuin vuoden kaikki muut isot arenaturnaukset. Tämä ei kuitenkaan pysäyttänyt eSports-skeneä, kun isot turnaukset siirtyivät nettiin ja niitä alettiin pelaamaan alueittain esimerkiksi Euroopan ja Pohjois-Amerikan omilla liigoilla. Viime kesänä Riot Games myös ilmoitti omasta kilpailijastaan CSGOlle, kun taktinen ammuntapeli Valorant julkaistiin. Moni ex-pro-pelaaja siirtyikin nopeasti CS:stä uuteen peliin helppojen rahojen ja isojen lupausten perässä, ja tämä oli isosti näkyvissä varsinkin Pohjois-Amerikan pienemmissä CS-joukkueissa. Nyt CS eSportsin tulevaisuus näyttää lupaavammalta koronarokotteiden saatavuuden parantuessa, ja pikkuhiljaa maailmalla aletaan palaamaan takaisin normaaliin elämään. Turnausjärjestäjä PGL ilmoitti vuoden alussa, että Tukholmassa järjestettäisiin CSGOn seuraava major-turnaus loka-marraskuussa, joten toivotaan, että siihen mennessä voimme jo palata arena-tapahtumiin eSportsissa. Käydään siis läpi tämän hetken HLTV Top 10 joukkueet sekä niiden pärjäysmahdollisuudet tälle vuodelle. Käydään myös nopeasti OG:n mahdollisuudet läpi, mutta jätetään ensin uusi kansainvälinen kokoonpano vielä toistaiseksi pois. Siitä tulee varmasti vielä oma videonsa. Joukkueen ranking perustuu HLTV:n 8. päivä helmikuuta julkaistuun listaan. Viime viikolla siellä 12 pudonnut Aleksi B:n johtama OG. Nyt on viimeistään aika sanoa, että Aleksi B on selkeästi voittaja ensin potkujen jälkeen, kun hänen uusi joukkueensa on yhä kiinni top 10 isommissa turnauksissa mukana. OG on alusta asti nyt reilun vuoden ajan pelannut samalla kokoonpanolla ja yhä puhutaan, että joukkue lyö kohta isosti läpi. Viime vuoden isoimmat saavutukset olivat IEM New Yorkin sekä Flashpoint Leaguean toisen kauden hopeasijat, mutta iso turnausvoitto jäi vielä saavuttamatta. Uskon, että tämä on se vuosi, jolloin vähintään yksi iso turnausvoitto tullaan näkemään, mutta uskon myös, että sitä ennen tullaan näkemään vähintään yksi pelaajamuutos. Majoreihin on myös pitkä aika, mutta veikkaan, että joukkue selviää pudotuspeleihin, jos turnaus järjestetään normaalisti syksyllä. Sieltä 10 löytyy legendaarinen Fnatic. Fnatic yllätti isosti tammikuun alussa ilmoittaessaan, että yksi joukkueen pitkäaikaisimmista pelaajista, Flasha, siirtyisi penkille ja hakisi uusia haasteita uralleen. Tämä oli jo pelaajan kolmas kerta, kun hän lähtisi Fnaticista, tällä kertaa mitä varmemmin lopullisesti. Flasha avautui HLTV:n podcastissa, että haluaisi perustaa oman kokoonpanon ja toimia sen pelin sisäisenä johtajana. Flashan tilalle Fnaticiin odotettiin uusi tulokas Jaquinho, joka tulee pelaamaan pääosin AWP-kivääriroolia. Joukkueella on nyt hyvä sekoitus uusia nälkäisiä pelaajia sekä vanhempia, todella kokeneita major-voittajia, ja tämä saattaa olla se kokoonpano, joka nähdään jälleen nostamassa pokaaleja. Joukkue pelasi myös itsensä hiljattain CS Summit 7 finaaliin, mutta nyt jää nähtäväksi, tuleeko korkea taso pysymään koko vuoden ja majorin asti. Uskon itse, että joukkue tulee voittamaan isoja turnauksia sekä pelaamaan majorin pudotuspeleissä, jatkaen organisaation uskomattomia saavutuksia major-turnauksissa. Sieltä 9 löytyy brasilialainen Furia eSports. Furia on uudistanut kokoonpanoaan isolla kädellä tammikuun aikana, kun se penkitti Henin kuukauden alussa ja otti sen jälkeen Juniorin Triumphista sekä Hondan Furian Akatemian joukkueesta. Furia on ottanut käyttöön viime vuonna yleistyneen 6 pelaajan kokoonpanon, jossa pelaaja voidaan vaihtaapa kesken ottelun karttojen välissä. Uusin pelaaja Honda on ollut todella lupaavan oloinen, mutta koko joukkueen pärjäämisestä on vaikea vielä vetää selkeitä johtopäätöksiä loppuvuodelle. Uskon ainakin, että joukkue tulee olemaan selkeästi se isoin ja menestyneen brasilialaisjoukkue, kuten se on ollut jo jonkin aikaa Mibrin jatkaessa eri haasteiden kanssa.
Siellä 8 on sekajoukkueen Mousesports. Mousesports vaihtoi kesällä huippupelaajia, kun Voxik siirtyi Cloud9in uudistettuun kokoonpanoon ja Faces standinina toiminut Dimas siirtyi saksalaisorganisaatioon. Kuluva vuosi alkoi joukkueen pitkäaikaisimman pelaajan Chris Jane siirrolla Fanatas Phoenixiin, entisen Godsendin kokoonpanoon. Tällä viikolla myös vahvistui Dexterin siirto Mousesportsiin Renegadesista. Joukkueen kapteenina ja pelin sisäisenä johtajana 2 vuotta toiminut Carrigan on huhujen mukaan matkalla takaisin Faceiin, mutta virallisesti Mousella on nyt 6 pelaajan kokoonpano, kunnes vaihto vahvistetaan. Uuden kapteenin Dexterin alla peli voi sujaa joukkueelta miten tahansa, joten johtopäätöksiä on vaikea vielä vetää. Toivon, että joukkue yllättää tänä vuonna ja voittaa 1 ison turnauksen, mutta en näe sille isoa mahdollisuutta. Siellä 7 on Tanskan tähdenlento Heroic. Heroic oli hajota keväällä 2020, kun sen kokoonpanon organisaatio siirtyi FunPlus Phoenixiin, kaatui loppumetreillä Astraliksen napatessa joukkueen avainpelaajan Esetagin itselleen. FunPlus Phoenix osti sittemmin entisen Gadget kokoonpanon ja Heroic nousi viime kesällä aina maailman ykkösjoukkueeksi. Joukkueen kapteeni Cadian oli jo valmiin lopettamaan uransa kevään haasteiden jälkeen, mutta kokoonpanon myllerrysten jälkeen oli aika taas lähteä taistelemaan voitoista, ja joukkueen onnistui voittaa ESL One Cologne Europe sekä DreamHack Open Fall-turnaukset. Loppuvuosi ei sujunut yhtä ruusuisesti, mutta joukkue aloittaa matkansa takas huipulle helmikuun aikana pelattavasta IEM Katowicesta, ja näin joukkueella olevan yhä paljon potentiaalia. Heroic pärjäsi todella hyvin online-turnauksissa, ja näen heillä vahvan tulevaisuuden, jos sama tilanne jatkuu pitkälle tätä vuotta. Jos syksyllä päästään taas pelaamaan LANissa, niin Heroicin saavutukset voivat tyssätä siihen kokonaan, enkä näe heillä helppoa tietä majorien pudotuspeleihin marraskuussa. Siellä 6, Virtus Pro. Jo pitkään IVM-maiden toiseksi kovin joukkue on vihdoin löytänyt isomman menestyksen Virtus Pro-nimen alla. Kokoopano selvisi aina Star Rider Major-finaaliin asti pelatissaan avangarina, mutta sen jälkeen menestys jäi heitteleväksi. 2020 alkoi todella heikosti joukkueen jäädessä useammassa turnauksessa putkeen viimeiselle sijalle, mutta kevään kesän aikana, kun joukkue otti uuden pelaajan Jekindarin joukkueeseen ja Busterin palatessa aloituskokoonpanoon, alkoi joukkueen taso vihdoin kääntyä parempaan. Ja Virtus Pro on juhlinut nyt 3 turnausvoittoa peräkkäin, kun sen on onnistunut voittaa Flashpointin kakkoskausi, DreamHack Open December sekä viimeisimpänä CS Summit 7. Joukkueelle on tästä vahva pohja lähteä tähän vuoteen ja kohti useampia turnausvoittoja. Virtus Pro tulee varmasti yllättämään useammassa tapahtumassa vuoden aikana, mutta en usko, että joukkue etenee esimerkiksi uudestaan Major-finaaliin. 5. sijalta löytyy Pohjois-Amerikan toivo Team Liquid. 2020 ja korona vaikuttivat todella isosti Liquidin suorituksiin ja koko joukkue tuntui hajoavan käsiin online-turnauksissa. Joukkue pelasi vielä paperilla helpompia vastustajia vastaan, kun valtaosa eliittijoukkueista pelasi Euroopan puolella, mutta ehkä juuri tämä vaikutti heidän tuloksiin, sillä he olivat tottuneet pelaamaan eurooppalaista CS:ää. Joukkueen pitkäaikainen pelinsisäinen johtaja Nitro ilmoitti myös lopettavansa CSGO-uransa ja siirtyvänsä kilpailevaan Valorant-peliin, ja pääosin AWP:lla pelannut Viz ilmoitti myös joulukuussa lähtevänsä Liquidista. Nitron korvasi uusi tulokas Grimm ja Twissin tilalle saatiin todella kova pelaaja, kun kaksinkertainen Major-voittaja Fallen vaihtoi pitkäaikaisesta kilpailijasta Mibristä Liquidiin. Joukkue pärjäsi lupaavasti Blast Global Finalissa, mutta joukkueen menestys tänä vuonna on yhä iso kysymysmerkki. Nyt en vihdoin aio tehdä samaa virhettä ja veikata heitä Major-finalisteiksi, kun Majorit tuntuvat olevan joukkueen isoin haaste kokoonpanosta ja ajasta riippumatta. 4. pitää saksalainen Big. Big muistetaan parhaiten sen vuoden 2018 ESL One Cologne finaalipaikastaan, kun sen onnistui kotiyleisön edessä vasten kaikkia veikkauksia nousti turnauksessa hopea sijalle. Saman vuoden lopulla joukkue vahvisti kokoonpanoaan turkkilaisella Santaresilla, josta oli jo pitkään puhuttu, että hänestä tulee seuraava supertähti. Santares kuitenkin pelasi parhaimmat turnauksensa aina kotoaan onlineissa ja pärjäsi vain harvoin laniturnauksissa, joten korona oli joukkueelle uskomaton mahdollisuus pärjätä, ja sen joukkue tekikin. Muun muassa DreamHack Master Springin voitto nostatti Bigin maailman parhaaksi joukkueeksi kesällä, ja vahvat suoritukset ovat jatkuneet läpi syksyn. Joukkue tulee olemaan ehdottomasti iso haastaja tänäkin vuonna, mutta en näe, että joukkue tulee pärjäämään läheskään samalla tasolla, jos pääsemme taas pelaamaan laniturnauksia. Sieltä 3 löytyy Ranskan Team Vitality. Ranskan superjoukkue pudotti viime viikolla uutispommin, kun joukkueen pelinsäinen johtaja Apex ilmoitti siirtyvänsä joukkueen penkilleen. Vitality oli ensimmäinen joukkue, joka pelasi 6 hengen kokoonpanolla ja vaihtoi pelaajaa kesken ottelun karttojen välissä, kun he ovat tietyissä kartoissa peluttaneet legendaarisen belgialaispelaajan Screamin pikkuveljäni Veraa.
Joukkue toivoo Twitterin tiedotteessaan, että Apex pääsee liittymään takaisin joukkueeseen mahdollisimman nopeasti, sillä hän on todella tärkeä osa kokoonpanoa, mutta tarkkaa aikaa ei vielä annettu. Joukkue kärsi hiljattain myös isoista sanktioista, kun sille määrättiin 10 000 dollarin sakot, sillä Blast Premier-turnauksen lähetyksessä näkyi, kuinka Vitalitin toimistolla, josta joukkue osallistui turnaukseen, näkyi Blastin lähetys pelaajan takana. Pelaajat voisivat hyvin käyttää tätä hyväkseen nähdäkseen vastustajan rahatilanteen tai jopa taktiikat, ja vaikka todisteita väärinkäytökselle ei löydetty, koki CSK-pelaajaliitto tarpeelliseksi sakottaa joukkuetta nollatoleranssin nimissä. Jos Vitality saa Apexin nopeasti takaisin ja säästyy muilta skandaaleilta, niin näen vain yhden joukkueen heidän edellään vuoden kärkipaikasta, mutta nämä viimeisimmät uutiset ovat huolestuttavia. Veikko on silti, että Vitality nähdään majorien välierissä syksyllä, vaikka ranskalaisilla onkin yhä major kirous niskassaan. Toisena, Natus Vincere. Navi ehti jo voittaa vuoden ensimmäisen ison turnauksen, Blast Global Finalin, todella hienolla pelillä ja totta kai Simplen siivittämänä. Simple valittiin toista kertaa peräkkäin maailman toiseksi parhaaksi pelaajaksi, hävittyään hyvin niukasti Vitalityn Zywoolle, mutta hän pääsi hiljattain Blastin semifinaaleissa nöyryttämään ranskalaista matkallaan vuoden ensimmäiseen turnausvoittoon sekä MVP-palkintoon. Navi kokeili Blastin ajan kuuden miehen kokoonpanoa, kun se pelutti juniorijoukkueensa pelaajaa Vittiä tietyissä kartoissa, mutta jäi nähtäväksi, odotaanko hänet pysyvästi ykkösjoukkueen kokoonpanoon. Uskon yhä, että Navi olisi voittanut Rio Majorin, jos se oltaisiin järjestetty viime keväänä, mutta koronatilanne rankaisi kokoonpanoa isosti. Navi oli näyttänyt niin ylivoimaisalta aiemmin Katowicessa sekä Blastissa, ja nyt se on aloittanut tämän vuoden lähes samalla tavalla. Navilla on vihdoin kaikki kasassa menestyvää joukkuetta varten, eikä Simplen tarvitse yksin ratkaista pelejä, joten uskon, että joukkue pääsee vielä pitkälle. Navi on yksi kolmesta joukkueesta, ketkä tulevat pärjäämään tänä vuonna parhaiten. Ja sijalla yksi, kukas muukaan, kuin CSGO-skeneen nyt 3 vuotta putkeen dominoinut Astralis. Astraliksen taival viime vuonna oli vähintäänkin värikäs, kun sen kokoonpanon 2 tärkeää pelaajaa, Zypex ja Glaive, viettivät ison osan viime vuodesta joukkueen penkillä terveyssyihin vedoten. Ajoitus oli mitä mainioin, sillä kevään major siirrettiin ja kesän turnaukset pelattiin kaikki netissä, jolloin tulokset eivät olleet niin merkityksellisiä, ja Astralis otti siinä laskelmoidun riskin, joka todellakin kannatti. Joukkue ilmoitti keväällä kokeilemansa 6 hengen kokoonpanoa ensimmäisenä CSGOn historiassa ja peluutti lopulta 7 pelaajaa samanaikaisesti. Tosin 2 näistä oli aina kerrallaan penkillä tai kokonaan sivussa turnauksista. Tällä hetkellä joukkueelta löytyy vanha viisikkö sekä uusi lisäys Bubski. Viime syksynä oli aika napata maailman ykkössiä takaisin hienolla voitolla muun muassa DreamHack Masters Winteristä sekä IEM Global Challengeista. Kuluva vuosi alkoi myöskin hopeasijalla Blast Premier Global Finalista, joten jo useamman vuoden menestysputki ei näytä katkeavan tänäkään vuonna. Astralis on isosti muuttanut, miten tätä peliä pelataan, ja muilla joukkueilla on yhä reilusti matkaa heidän tasolleen, vaikkei Astralis yhä olekaan se jokaisen turnauksen voittava dominoija. Rohkein veikkaukseni vuodelle 2021 on, että syksyn major-finaalissa kohtaavat Navi sekä Astralis, ja Astralis voittaa 5. major-mestaruutensa, joka olisi 4. perättäinen. Erittäin paljon kiitoksia katsomisesta, tykkää tilaa jos pidit, ja kommentoi videoehdotuksia mistä vaan eSportsiin tai CS:ään liittyen, niin koitan alkaa toteuttamaan näitä taas säännöllisemmin. Moi moi!